Se on jumalten juoma, jonnen parhain kuoma. Se saa keulimaan moposi. Suuttuu opesi ja oposi, kun koulukäytävillä yhä huutelet se meemejä, vaikka kello välitunnilla jo sisään soi. Tietotuneen luokassa Williamin veliä, hakerointiasioissa konsultoida voi. Ikäraja 15, ei kieltojanoa poista. Jostain löytyy hakija, hyvän päristelyn takia. Aina jonkun setin pohja siitä lisää maksaa, että Tero, jolla ikäritti sulle telkit toi. Graffiteja piirrä nyt iltaan asti jaksaa Juusokin, kun tyhjää mahan infrasta joi.